kanssa, niin totta, varmaan pistetään hommat tulille. Eli minäpäs jaan täältä näytön ja sitten sen jälkeen Jarihan pääsee jatkamaan sitten siitä. No niin, tervetuloa kaikille tosiaan tähän Zinzinon liiketoimintaesittelyyn. Mun nimi on Petri Kiuru ja mä tuun kertomaan tässä alussa teille Zinzinon tuotteista ja vähän mitä siinä tuotteiden taustalla oikein on, koska me olemme aika ainutlaatuinen yritys omalla alallamme. Sehän on nyt niin, että kaikkihan haluaa tietenkin olla erittäin hyvässä kunnossa ja olla tietenkin terveitä myös. Mutta siellä on tullut vähän sellaisia pilviä taivaalle. Eli terveyteen liittyy aika paljon erilaisia ongelmia. Ja ne on vielä vähän yleistyviä ongelmia. Ja tämä on aika hälyttävää. On tietenkin aika vähän kysyä, että no miksi näin? Paljon puhetta siitä tietenkin, että ruoallahan meidän pitäisi omaa kehoamme hoitaa ja ravita ja saada sieltä ne kaikki tarvittavat ravinteet. Ja näinhän se aika pitkälle on ja tähänhän tietenkin pyritään. Ennenhän meidän ruoka oli itse asiassa erittäin hyvää. Näkyy tuossa kuvassa, niin siellä lampaat vaelteli laitumella ja söi sitä luonnon apetta siellä ja se liha oli tosi korkealaatuista. Sama koski kaikkia kaloja, muun muassa vedet oli puhtaampia, kalat oli silloin parempia, ne sisälsi enemmän hyviä rasvahappoja. Kaikki mitä me kasvatettiin tuolla pelloilla, pelto oli erittäin ravintorikasta, niissä oli kaikki tarvittavat vitamiinit. Me ei saatu liikaa erilaisia rasvoja, vaan siellä oli erittäin hyvä tasapaino siinä meidän ruokavaliossa. Mitä sitten tapahtui? Alettiin valmistamaan teollisesti sitä ruokaa, alettiin prosessoimaan ruokaa. Siinä tulee tiettyjä etuja silloin, kun ruokaa prosessoidaan, muun muassa säilyvyyden, ulkonäön, maun kannalta. Mutta se ei välttämättä ole sitten pitkällä juoksulla kovin hyvä, koska siellä aletaan järkyttämään sitä ruoan tasapainoa, ja se ruoka ei ole niin hyvä laatusta enää kuin mitä sen pitäisi olla. Se puuttuu hyviä rasvoja, me saadaan liikaa niin sanottuja huonoja rasvoja, eli kasvipohjaisia rasvoja. Tasapaino pitää olla ruoassa, ja sitä on vaikea saavuttaa nykyisellä ravinnolla. Myös vitamiinipitoisuudet on laskenut ruoassa aika paljon, ja se johtuu maaperään köyhtymisestä muun muassa. Tässä on vähän historiaa siitä, että mitä me puhutaan rasvahapoista, että mitä se oikein tarkoittaa, eli omega-6 kasviperäiset rasvahapot ja omega-3 pääosin kalapohjaiset tai levästä saatavat rasvahapot. Mitä se historia on ollut? Meidän DNA on suhteessa 1:1, eli ne rasvahapot on ollut aivan tasapainossa. Periaatteessa se on optimitilanne. Toki tiede sanoo, että ne voi olla vähän epätasapainossa, eli 3:1, 3 osaa kasvirasvoja ja 1 osa omega-3 pohjaisia rasvahappoja. Mutta silloin kun aloitettiin tämä ruoan prosessointi, niin alkoi mennä tämä käyrä vähän väärään suuntaan. Ja se käännekohta on ollut jossain tuolla 60-luvulla. Ja tässä on tämän päivän tilanne. Erittäin huolestuttava, jos te mietitte, että tiede sanoo, että pitäisi olla 3:1, ja nyt ollaan tilanteessa 15:1. Eli ei olla lähelläkään sitä optimia. Ja mihin ollaan menossa? Tämä on vielä huolestuttavampi. Eli se käyrään todellakin väärään suuntaan, ja me ollaan menossa väärään suuntaan tämän asian kanssa. Ja tästä me ollaan otettu ote ja ruvettu tutkimaan tätä asiaa vähän tarkemmin. No mitä tämä rasvahappotasapaino tuo tullessaan tai epätasapaino tuo tullessaan? Se muun muassa vaikuttaa teidän aivojen toimintaan, teidän hiusten ihon laatu ja ihon kosteuteen muun muassa. Erilaisia ihosairauksia on valtavasti. Teidän suoliston toimintaa, teidän sydänten, verisuonten, teidän nivelten toimintaan. Ei hyvä juttu. Ei todellakaan. Se vaikuttaa solutasolle myös teidän kehojen toiminnassa. Eli mennään niin pieniin
pieniin aineisiin, oikeasti sinne solutasolle, ja mitä se tarkoittaa, että teidän solun metaboliikka ei toimi enää normaalisti, solun aineenvaihdunta ei toimi, vaan se on usein tilanne on se, että solukalvo on kivikova, mikä tarkoittaa sitä, että ne ravinteet, mitä te saatte ruuasta, ehkä jostain lisäravinteistakin, niin ne ei imeydy sinne solutasolle. Mutta siellä on toinenkin ongelma, eli solun aineenvaihdunta, kun ei toimi, niin sieltä ei myöskään tule se kuona-aineet ulos sieltä. Eli ei me hyvät tavarat sisällä, eikä kuonet ei tule ulos. Se solun aineenvaihdunta on isoja ongelmia. Siitä aiheutuu näitä erilaisia ongelmia, mitä mä tuossa mainitsinkin äsken. Eli lähdetään tasapainottamasta solun toimintaa. Silloin me saadaan kaikki toimia kunnolla, teidän aivosumu katoo, teidän hiusten laatu paranee, yleensä jopa se hiusten kasvunopeus lisääntyy. Mä oon itse nimittäin huomannut siinä, että mun parran kasvu on paljon, paljon kovempi tänä päivänä kuin se aikaisemmin oli. Sydän toimii paremmin, verisuonet toimii paremmin, teidän kaikki sisäelimet toimii paremmin, suolisto ja teidän nivelet voi hyvin. Silloin se solu toimii normaalisti. Solutasolle imeytyy kaikki ravinteet ja vitamiinit, mutta se kuonat tulee myös ulos sieltä. Eli solun aineenvaihdunta toimii kunnolla. Tässä on aika raaka se tilanne, eli hyvä kuva siitä, että ollaanko tuolla jäävuoren huipulla vai siellä syvissä vesissä, punaisessa vedessä tässä kohtaa. Eli onko teidän rasvahappo tasapaino kunnossa? Onko teillä tarpeeksi omega-3-pohjaisia rasvahappoja teidän veressä? Onko siellä tarpeeksi antioksidantteja, polyfenoleita, jotka vaikuttavat sinne teidän solun toimintaan? Onko teillä tarpeeksi D3-vitamiinia? Meillä on yksinkertainen testi, millä me voidaan testata tämä. Me nähdään oikeasti. Saadaan sellainen pieni katselmus sinne teidän kehon toimintaan ja teidän solujen toimintaan. Eli me nähdään, millaisia ne teidän solut on. Me nähdään teidän rasvahappotasapaino. Me nähdään teidän omega-3-määrät sieltä verestä. Ne pitää olla tietyt määrät omega-3 teidän veren rasvahapoista. Tämä on yksinkertainen menetelmä, niin sanottu kuivaveritestimenetelmä. Tuossa kuvassa näkyykin naks, sormeen, pari tippaa verta, testiliuskaan kuivatatte. Se menee kirjekuoreen ja se lähtee laboratorioon. Se on anonyymi testi, eli sinne ei kirjoitella, että se on Petri Kiurun testi, vaan se on anonyymi testi ja kulkee koodilla, jonka toki te voitte rekisteröidä järjestelmään sen jälkeen, kun te testin tehdään. Testi menee Vitasin laboratoriolle Oslon tiedepuistoon. Iso laboratorio tekee työtä kansainvälisten yliopistojen sairaaloiden kanssa, ja me ollaan yksi yhteistyökumppani siellä. Testejä on analysoitu jo valtava määrä, eli yli 820 000 testiä, ja tässä on sitä raakaa dataa siitä, että miltä se näyttää. Ja tämähän on ihan kammottava kuva oikeasti. Jos mietitään maailmanlaajuisesti, 97% ihmistä ei ole rasvahappotasapainoa heidän kehossa. Tämähän on ihan tolkuton. Ei tässä ole mitään järkeä. Ekan kerran, kun mä näin tämän kuvan, mä en mennyt uskoon. Meillä on vähän parempi tilanne. Meillä on noin 95% ihmisistä epätasapainossa. En nyt voi sanoa, että hyvä tilanne meilläkään. Mutta meillä on tähän lääke. Saat henkilökohtaisen testituloksen. Tuolta se näyttää tuossa kännykän ruudulla. Sen ottaa PDF:nä omalle koneelle ja katsoa tarkemmin. Mäkin yleensä katon asiakkaiden ja myös partnereiden kanssa näitä testituloksia, käydään läpi niitä, että tulee täys ymmärrys siitä, että mitä se on. Se on erittäin visuaalinen tänä päivänä, plus siellä on jokaisen riville 11 rasvahappoa käyty läpi, että mikä on sun arvo, mikä tavoitearvo ja mikä ero. Ja me ei tehdä yhtä testiä, me tehdään kaksi testiä, eli 4 kuukauden tuotteen käytön jälkeen me tehdään follow-up-testi. Seurantatesti on erittäin tärkeä, koska sitten nähdään, että miten se teidän keho käyttäytyy, saavutetaanko me se tasapaino, tarvitseeko tehdä jotain pieniä muutoksia. 120 päivää, niin kuin mä sanoin, 4 kuukautta käytetään tuotetta. Nämä kaverit on vähän miettinyt sitä, mitä tässä pitäisi tehdä, millä se tasapaino saavutetaan. Siinä on muun muassa Dr. Paul Clayton, joka on hänet on rankattu 100 maailman johtavan tiedemiehen joukkoon. Uula Eede, joka on meidän päätuotteen isä, Balance Oilin isä,
Tohtori Angela Riccio on taas tämän testimenetelmän äiti, jos näin voi sanoa. Se on kehitetty yhteistyössä parin yliopiston kanssa. Ja viimeisempänä Dr. Abraham on viimeinen tulokas meidän professorijoukossa, ja hän on ollut tehnyt pitkän uran Aasiassa. Ja tämä on se tuote, millä me korjataan tämä tilanne, eli Balance Oil. Balance Oil ei ole kalaöljy eikä kalan maksaöljy, mistä ihmiset aina puhuu. Monella on mielessä lapsuus ja nyrpeä ilme, kun otetaan kalanmaksaöljyä, niin oli myös minulla. Nyt puhutaan ihan eri tuotteista. Balance Oil 60% erittäin vahvaa kalaöljyä, 40% erittäin vahvaa polyfenolipitoista extra virgin oliiviöljyä. Tästä saadaan uniikki kombinaatio, joka me pystytään testin avulla todistamaan, miten se toimii. Miksi se toimii niin hyvin? Tämä kuva kertoo sen. Se tuote ei härskyn eikä hapetu teidän kehossa, kun te nautitte sen. Se pysyy niin kauan kunnossa, kunnes se on imeytynyt teidän solutasolle. Eli 35 tuntia. No kaikki ymmärtää, että 35 tuntia, niin ennen sitä kaikki, mitä te laitatte suusta sisään, niin on imeytynyt sinne tai sitten ne on tulleet ulos jo kehosta. Vähän tarkemmin siitä, että mitä Balance Oil on. Eli siellä on se erittäin vahva neitsyt oliiviöljy, jossa on paljon polyfenoleita. Polyfenolit on niitä, jotka vaikuttaa sinne teidän solutasolle, pehmentää sitä teidän soluun. Sitten siellä on erittäin vahvat omega-3-rasvahapot, EPA ja DHA, korkeat pitoisuudet. EPA erittäin korkea pitoisuus, kun verrataan johonkin muihinkin tuotteisiin. D3-vitamiini on myös lisätty, se on erittäin tärkeä ainesosa. Kaikki on luonnollisia sit huoma, eli se imeytyvyys on paljon parempi kuin jollain synteettisillä tuotteilla. Siellä on myös E-vitamiinia, ja yksi iso juttu, tämä annostellaan teidän painon mukaan, eli ei 5 ml tai 10 ml tai yksi kapseli, vaan se otetaan painon mukaan. Silloin pieni lapsi saa tietenkin pienen annoksen, ja iso mies saa ison annoksen. Kaikille tulee oikea määrä painoon suhteutettuna. Meillä on myös tällainen premium-tuote, jossa on, jos vielä voi olla vahvempi oliiviöljy, niin tässä on sellainen ainutlaatuinen Revo-oliiviöljy, jossa on oma tuotantomenetelmä, miten tämä tehdään. Se sisältää vielä moninkertaisesti niitä polyfenoleita, antioksidantteja, jotka vaikuttavat sinne teidän solukalvoon. Muuten tuote on sama. Sitten meillä on kapseli. Kaikki ei tykkää niellä öljymäisiä tuotteita, niin meiltä löytyy myös kapselituote, joka itse asiassa sisältää sitä Revo-oliiviöljyä, eli tämä on todella vahva kapselimuotoinen omega-3-tuote. Löytyy myös tällainen nesteeseen sekoittuva. Voitte ottaa jopa vaikka vesilasin ja lorauttaa sinne, ja sekoitatte, niin se sekoittuu, se ei jää kellumaan siihen pinnalle. Jos haluatte käyttää vaikka jossain smoothista tai muualla, että se ei oikeasti erotu sieltä, niin tämä on oiva tuote siihen. Muuten aivan sama tuote kuin tuo meidän normibalanssi. Sitten luonnollisesti löytyy vegaanituote. Erittäin vaikea valmistaa, että sinne saadaan kovat omega-3-pitoisuudet. Ja me tehdään se kasvatetusta merilevästä. Eli se on äärimmäisen puhdasta myös. Tässä näkyy vähän laatusertifikaatteja, mitä meillä on. Riittänee kaikille. Eli siellä on muun muassa tuo Friends of Sea. Siis, Friends of Sea, mikä on erittäin tärkeää, että se on kalastettu eettisesti oikein. Sitten urheilijoille tietenkin Info Sport on vadaa varten, eli ei ole mitään doping-testiongelmia meidän tuotteiden kanssa. Ja tietenkin Vegan Society ja GMP, mikä on tuotantotapa, on hyväksytty. Ja myös halal löytyy, tai enemmän ja enemmän nykyään kysytään. Tuote sopii kaikille, eli kun silloin kun rintaruokinta on lopetettu, niin pikkulapselle pitäisi antaa 1,5 ml per 10 kiloa, eli vähän teelusikkaa sille 10-kiloselle jantterille, niin voi erittäin hyvin. Sama sitten, kun mennään toisen ääripäähän, mun isä on 92 vuotta tänä vuonna ja käyttää todellakin balansöljyä. Kun hän on loppumassa, niin hihkaisee mulle heti, että saisiko pullollisen taas.
ja kyllä saa. Voi erittäin hyvin. Tämä tosiaan 92 ja on huomenna aamulla ajamassa 170 kilometriä tuonne meidän mökille. Menee sinne yksin muuten. Et ei ole mitään merkitystä, minkä ikäinen sä oot. Totta kai eri ikäiselle vähän eri vaikutukset, mihin sitä, mitä tarvitaan, mutta pääosin vaikutus tietenkin sama. Tarpeet toki vähän erilaisia. No mä aina kysyn, että haluatko, että sun aivot, sun sydän, verisuonet, sun suolisto toimii normaalisti. Ei ole vielä kukaan sanonut, että no en halua. No haluatko sä, hei, alentaa sun veren kolesterolitasoa? Aika iso ongelma suuremmalla osalla ihmisistä. Haluatko sä normalisoida sun veren triglyceridit-tasot, eli sun sokeritasot? Haluatko? Varmasti haluat. Jos sä urheilet paljon, haluatko sä vähän palautua nopeammin, eli balansoi suojaa sun soluja niin hapettumisriskiltä. Eli käytännössä sä pystyt treenaamaan vähän enemmän kuin se kaveri. No mitä se huippu-urheilussa tekee? Sä menet vähän kovempaa, sä näet perävaloja kaverille. 95%, ketkä käyttää balansoilia, me saavutetaan se tasapaino, saadaan vihreäksi sun testitulos. Yleensä se 5%, kun vähän tutkitaan, että onko oikeasti käytetty ihan oikea määrä, niin se voi olla, että siellä on vähän unohtunut välillä ottaa se, mutta sitten meidän kehot on erilaisia. Joskus pitää ehkä vähän lisätä määrää ja saada sillä se vihreäksi. Mulla on joskus käynyt asiakkaalla näin, mutta kyllä me ollaan saatu aina se vihreälle tasolle. Eli voidaan auttaa oikeasti ihmisiä. Ja meillä on aika hieno juttu tässä muuten, kun teet sen ekan testin. Se on riskitön. Koska jos sun testitulos on hyvä, eli se 3:1, mitä tiede sanoo, että se pitäisi olla, sä saat rahat takaisin, jos haluat. Sä saat rahat takaisin siitä testistä, jonka sä oot tehnyt, plus sä saat siitä tuotteesta, jonka sä oot jo avannut. Sä oot käyttää sen loppuun, sä palautat vaan loput tuotteet. Eli tässä ei mitään riski. Ensimmäinen askel hyvinvoinnissa. Tasoitetaan sun rasvahapot. Aika simppeliä, eikö? Meillä on toki muitakin tuotteita. Tämä on itse asiassa mun suosikki tuote nykyään, eli meidän Synobiotic-kuitutuote. Sisältää 8 erilaista kuitua. Hoitaa sun suolistoa. Se on oikeasti hyvää ruokaa sun suoliston bakteereille. Mä sekoitan aamulla veteen, vetäsen sen naamaa ennen aamiaista, ja on muuten hyvä fiilis. Olette varmaan kuulleet sanonnan suoliston teidän toiset aivot. Oikeasti, pitäkää siitä suolistosta huolta. Enemmän ja enemmän suolistoperäisiä ongelmia. Ja taisi olla niin, että Suomessakin noin 80% ihmistä saa liian vähän kuituja. Ottakaa ihmiset tuollainen kuitu käyttöön. Extend, se on meidän fytomikroravinne. Saatte kaikki tarvittavat vitamiinit, 23 eri vitamiinia. Siellä on kaikki superfoodeja, siellä on beta-glukaani, joka boostaa teillä immuunipuolustusta. Erittäin tärkeä tuote, jos teillä on nivelongelmia muun muassa. Mun isä käyttää myös tätä. Ja se boostaa teillä immuunipuolustusta tosiaan. Nämä 3 tuotetta yhdessä on meidän terveysprotokolla. Aivot, sydän, verisuonet, suolisto kuntoon, balansoilla, rasvat tasapainoon, hyvää ruokaa suolistolle, Synobiotic. Sitten kun teidän solut on laitettu toimimaan balansoilla, annetaan hyvää ruokaa, extendii, huippuruokaa sinne teidän soluille, te voitte hyvin. Muisti pelaa, hiukset kasvaa. Terveysprotokolla Premium. Sinne on lisätty yksi tuote, toi Viva. Mä oikeastaan näytän tässä seuraavan sivulla siitä Vivasta. Se on patentoitu sahramipohjainen tuote, jolla voidaan vaikuttaa teidän mielenlaatuun, voidaan vaikuttaa teidän unien, koska sahrami on rauhoittava vaikutus. Mun yksi asiakas käyttää sitä ennen kuin hän menee asiakaskäynnille. Ja hitreitti kulma on kasvanut 50% sen takia, että käyttää Vivaa. Ei ole niin hermostunut, kun menee asiakkaan luokse. Tässä on koko meidän tuoteperhe. Eli meillä on tosiaan nuo kuivaveritestit. Meillä on nyt 2 testiä, eli se rasvahappotesti. Ja sitten meillä on vitamiini, D-vitamiinitesti. Plus meillä on ensi viikolla tulossa 3. testi. Ei toki tiedetä vielä, mikä se on.
eli jännityksellä tässä odotetaan ensi viikkoa. Sitten meillä on tuo balance-perhe, eli siellä on öljyä vähän eri muodoissa. Öljyhän löytyy eri makuja myös, eli oman maun mukaan voi sitten valita sen tuotteen. Sen lisäksi meillä on Revo-oliiviöljy, ehkä maailman vahvin ja paras oliiviöljy, kun puhutaan terveyden kannalta tuotteesta. Sitten on tuo immuuni- ja tasapainotuotteet, eli siellä on se Extendi, siitä pari eri versioa, sitten on se Viva, mistä tuossa kerroinkin. Siinä on Shine, joka on vahva D-vitamiinituote, erittäin hyvin imeytyvä, täysin luonnollinen tuote myös. Protect, joka on immuunipuolustustuote. Siinä on Gene, joka on meidän uusin tulokas. Ei edes oikein kaikkea tiedetä, mitä Gene tekee, mutta se me tiedetään, että se puhdistaa meidän kehoa senesenssisoluista, eli vanhoista kuolleista soluista, se heittää ne pihalle. Erittäin mielenkiintoinen. Siinä voi tehdä sellaisen parin viikon puhdistuskuurin tuolla Genellä. Sitten on tämä suoliston terveyttä edistävät tuotteet, eli tietenkin se, että siinä on Biotic, ja sitten meillä on tuo Shake-tuote, siitä on 4 eri makkuu, 2 vegetaarisversioa ja 2 normaaliversioa riippuen, mistä proteiinit tulee. Energiapatukka, joka on vegaanituote. Sitten Skin Serum, aivan huikea tuote. Laitoin muuten äsken naamaa, koska olin aika pitkä auringossa tuossa veli Mustosen kanssa, niin naama vähän punottaa sen takia, ei jännityksestä välttämättä, että se on kyllä aurinko, mikä tällä kertaa punottaa. Mutta tämä on meidän tuoteperhe. Kysykää siltä kaverilta, joka teidät on kutsunut tänne, niin lisää näistä tuotteista. No, tuossa oli jo paljon faktaa. Ja ei ihme, että urheilijat haluaa käyttää meidän tuotteita. Meidän ei tarvitse tyrkyttää niitä kenellekään, vaan he haluaa käyttää niitä. Tapasin muun muassa olympiavoittaja Sara Hectorin tuossa maaliskuussa. Hän sanoi, että Balance Oil ja Extendon pelasti hänen uransa. Ja hän voitti olympialaisissa viime talvena niin naisten suurpujottelussa. Ihan huikea tyyppi muuten. No mitä Zinzin on? Kun kartasta näkyy, me ei olla vaan mikään Suomessa toimiva eikä Skandinaaviassa toimiva yritys. Me ollaan ruotsalainen yritys, pääkonttori Göteborgissa, tehtaat Norjassa. Ja ollaan tosiaan, toimitaan tällä hetkellä kaikilla mantereilla. Koska Etelä-Afrikka oli viimeinen manner tuossa, mikä avattiin muutama kuukausi sitten. Eli Etelä-Afrikasta nyt on lähdetty Afrikan valloitukseen myös. Australiassa oltiin jo aikaisemmin ja niin kuin Aasiassa näkyy, ja meillä on useita logistiikkavarastoja ympäri maapalloa, jotta me saadaan toimitettua asiakkaille tuotteita nopeasti ja helposti ja edullisesti tietenkin. Me ollaan myös listattu Nasdaqissa, eli Tukholman pörssistä, voi ostaa Zinzin osakkeita. En ole pörssineuvoja, mutta en voi olla sanomatta, että ei välttämättä pitkällä juoksulla ole kovin huono sijoitus. Olen itsekin firman osakkeen omistaja. Firma on todella vahva perusta ja vahva kasvu koko ajan. Ja on todella isot planit ja visiot siitä, mihin firma tulee menee. Ja ne on täysin virallisia, eli menkää annual report, Zinzino, niin sillä löytyy helposti googlaamalla niin meidän viimeinen vuosikertomus, joka tuli tuossa pari viikkoa sitten julkiseksi. Ollaan tietenkin eri maissa niin asiakasmarkkinointiliiton jäseniä ja tehdään myös hyvän tekeväisyyttä, eli meillä on koulu tuolla Intiassa, missä alkaa olla ilmeisesti 1000 oppilasta jo, mikä me maksetaan siellä heidän koulunkäynti. No, mehän ollaan siirretty niin kuin arvaamisesta niin oikeasti tieteelliseltä pohjalta näytettävään faktaan, eli testipohjaiseen konseptiin. Ja se on maailmanlainen megatrendi. Se on yli 500 miljoonaa ihmistä, jotka käyttää omega-3 ravintolisia, ja se lisääntyy koko ajan. Miljardi ihmistä käyttää erilaisia vitamiinilisiä. 1,5 miljardia ihmistä jonkunnäköisiä erikoisruokavalioita. Nämä tietenkin johtuu pitkälle siitä ruoasta, mitä me syödään just, että joudutaan käyttämään erilaisia ruokavalioita. Ei kaikki enää sovittaa kaikille. Tuossa näkyy vähän käppyrää, eli mulla on edelleen tuolla innovaatio, osastolla tuolla ihan alussa, eli näette, mikä se käyrä on. Se on sinne juuri oikeaan suuntaan. Ihmistä haluaa tänä päivänä tietää, että jos käyttää jotain, niin toimiiko se oikeasti. Mutta eipä mulle tulla vielä kukaan vastaan, kuka on käyttänyt jotain omega-3, että se olisi tietänyt, että toimiiko ne tuotteet. Ja me voidaan näyttää se, me voidaan todistaa se.
voidaan näyttää, kun sä oot käyttänyt jotain tuotetta, miten se on toiminut. Se on aika mielenkiintoista. Vuoteen 2050 mennessä niin testin on tehnyt miljardi ihmistä. Se on meidän visio siitä, mitä tulee tapahtumaan. 97% ei läpäise sitä ensimmäistä balanssitestiä. Valitettavasti. Pitää sanoa, että valitettavasti näin. Tässä oli mun osuus. Nyt mä päästän Jari valloille tuolta. Eli Jari, varmaan jaat sieltä sun oman näytön, niin mä lopetan tämän jaon tästä. Kiitoksia kaikille. Jes, jatketaan. Otetaan täältä. Noin. No niin, alkaa varmaan näkyä täältä oikein näköinen näyttö. Joo, eli tervetuloa kaikki munkin puolesta. Käyn tässä tarkemmin läpi vähän, että miksi Tinsin on partneriksi, miksi itse on lähtenyt ja mitä tämä voisi myös sulle tarjota tänä päivänä. Mulla tosissaan ensimmäisen kerran kysyttiin, että haluatko lähteä mukaan isoon kansainväliseen bisnekseen jo tuolla 97 vuonna ensimmäisen kerran. Ja mä olin vähän silleen, että nuori rakennusalan yrittäjälle 30, että mitäs minä muuta kuin osaan rakennella, että mitä muutama osaa. Ja silloin ensimmäisen kerran törmäsin tähän alaan suoramyyntiin verkostoon. Ja siitä asti olen tutustunut erilaisiin yrityksiin. Nyt 11 vuotta sitten starttasin Tsinsinoa ja nyt sitten yli 10 vuotta tehnyt päätyönä. Mutta tämä tosissaan tarjoaa mahdollisuuden tehdä ekstra lisäansioita. Näitte just, että huipputuotteet, mitä lähes kaikki maailman ihmiset tarvii, ja myös erittäin mielenkiintoinen ansaintamahdollisuus. Moni tekee lisäansioina, ja sitten jotkut haluaa mennä silleen, että haluaa tehdä päätyä ja sitä kautta vapaamman elämän itselleen. Mutta ehkä kaikista tärkein kysymys onkin se, että mitä ihan oikeasti haluat elämältä. Kaikki varmaan haluaa onnellisemman elämän, paremman terveyttä ja enemmän rahaa. Nämä ovat aika semmoisia normaaleita. Monesti kun ihmisten kanssa keskustelee, niin nämä tulee tosi useasti esille. Ja myös se, että mitä se oikeasti siellä, myös, niin mitä me halutaan saada, niin nimenomaan elanto perheelle, asua paremmin, ajaa joku alulla, satsata autoa. Nämä on semmoisia asioita, mistä monesti ihmiset haluaa, mutta monesti se voi olla myös ihan pieniäkin asioita, mitä tarvii hankkia, tai monesti se on myös tietysti niitä, mitä elämään saadaan sisältöä myös, eli tämän kautta olen tavannut suurimman osan tämänhetkisistä ystävistä, ja tässä on ura, millä oikeasti on merkitystä, ja pystytään niin kuin tuotteilla ja tämän liiketoiminnalla auttamaan satoja ja tuhansia ihmisiä ympäri maailmaa, ja tätä liiketoimintaa voi myös tehdä ihan mistä päin tahansa, että se on sama, onko mä täällä mökillä vai onko mä jossain ulkomailla, niin silti mä pystyn samalla lailla esittelemään asiaa, ja niin kuin tuossa äsken Petri mainitsikin, niin yli 100 maahan toimitetaan tuotteita. Ja tietysti matkustelu, mulle on ollut tärkeä matkustella aina, nyt tämän liiketoiminnan kautta mä oon pystynyt sitten sekä ajallisesti että rahallisesti matkustelemaan tosi paljon. Millaiseksi sitten haluat tulla? Haluatko hyödyntää täyden potentiaalisi, jättää perinnön, lahjoittaa rahaa sinulle tärkeisiin kohteisiin tai vaurastua? Nämä on kaikki mahdollista Tsinsino liiketoiminnan avulla. Ja ensimmäinen vaihe tietysti siitä, miten liiketoimintaa lähdetään, niin kannattaa valita itselle se sopiva tuommoinen partner kit, millä saadaan tuotteita. Mä lähdin mukaan silloin, niin mä valitsin tämmöisen vastaavan kuin Ultimate Partner Kitti. Se on tänä päivänä, niin siellä on yli 3000 euron tuotteet, vähän reilu 1000 eurolla. Eli kovin alennus siellä, ja saadaan tosissaan hyvät työkalut siihen liiketoiminnan aloittamiseen. Pystytään itse testaamaan tuotteet, näyttämään tuotteita, käyttää markkinoinnissa, monta eri syytä. Mutta kannattaa kysellä näistä paketeista kaiken kaikkiaan siltä, joka on kutsunut sut kuuntelemaan. Ja toi Ultimate Partner Kit senkin takia on myös ehdottomasti se kaikista suosituin, koska meillä on tämmöinen hyvityskampanja siihen olemassa. Eli saadaan täyshyvitys, kun vuodessa tehdään 25 tuommoista premier-asiakastilausta, vaikka silleen, että siellä
10 ihmistä tilaa 3 tuotetta sen health protocolla kitin, niin silloin sulla on jo 30 premier asiakastilausta, eli silloin yhtiö vuoden päästä palauttaa tämän 1095 euroa sun tilille sitten takaisin, eli täysin riskitön tapa aloittaa yritystoiminta. Kakkosvaihe on se, että valitaan kuukausittainen automaattitilaus. Sieltä löytyy, sisältää seuraavat tuotteet, eli siellä Zinzin on mobile app, mistä pystyy helposti jakaa markkinointisisältöä. Siellä on tuo GoCore, henkilökohtaisen ammatilliseen kehittyminen, tämmöinen satoja tunteja sisältävä koulutusohjelma, mitä pystyy kuuntelemaan, katsomaan. Tosi hyvä back office, mistä löytyy kaikki liiketoiminta, kaikki mitä siellä organisaatiossa tapahtuu, niin minuutilleen. Ja sen lisäksi hän saa jonkun valitseman tuotteen. Ja tämä on noin 67 euroa kuukaudessa. Vähittäisintä tuolla on 100 euroa. Mutta se vielä, että vaikka tuo on 67 euroa, niin toki saadaan, pystytään ansaitsemaan tuo tuote ja paljon muitakin tuotteita täysin velotuksetta. Eli kun tilaat on Zinzin for kitin ja jakaa noita kokemuksia tuotteista, niin kun 4 asiakastilausta, niin omat tuotteet on ilmaisia. Tämä koskee myös meidän asiakkaita, eli jos kiinnostaa saada omat tuotteet asiakkaana ilmaisiksi, niin suosittelee tuotteita tutuille, niin sitä kautta pystyy saamaan oman tuotteen tai useitakin tuotteita täysin velotuksetta. Ja partnerina tässä on tietysti se idea, että ilmaisten tuotteiden lisäksi myös ansaitaan. Palkkiojärjestelmä on monipuolinen, mutta kaikista tärkeintä tässä on oikeastaan se, että asiakkaana niin ollaan se, mitä tunnetaan ja koetaan tuotteet, kerrotaan tuotteista, jaetaan tuotteet, pystytään saamaan ilmaisia tuotteita, tai sitten rakentamalla tiimiä on toinen vaihtoehto, eli pystytään sitten skaalaamaan sitä liiketoimintaa yhä laajemmaksi. Ja jokaisesta asiakkaan käyttämästä eurosta niin maksetaan 50% takaisin partnereiden palkkioina ja etuina. Huimat palkkiot on myös mahdollisia. Ja tässä pystyy tekemään liiketoimintaa monella tavalla. Yksi on se, että jos haluaa rakentaa asiakasorganisaatioa, sen pystyy tekemään. Tässä on esimerkkejä vähän, mitä tienaa. Eli 24 asiakkaaseen, niin se on 10% cash-bonusta, 25 A-tiimistä eteenpäin, niin 20% cash-bonus, ja siinä on 100 euron kuukausi, tämmöinen ekstra-bonus, ja siellä on myös erilaisia ECP- ja RCP-etuja, mitkä kaksinkertaistaa sitten omat palkkiot, ja noin 1800 euroa vuodessa ekstraa, siellä nyt voi tehdä vaikka kivan lomareissun tai mihin tahansa sen laittaa, niin mukava ekstra. 50 asiakkaalla päästään noin 3800 vuosi lisäansioihin, 100 asiakkaalla tuonne 7900 lisäansioihin, ja sen lisäksi on tuommoinen one-time bonus, mikä maksetaan sitten 400 euroa per kuukausi 25 kuukauden ajan, eli siellä on sitten reilu 12 000 tulot siinä kohtaa, ja taas sitten kun mennään Top Team 200, niin vuodessa 18 000 euroa lisäansioita pelkästään olla asiakashankinnalla. Toinen tapa tietysti on se, että tätä pystyy myös rakentamaan organisaatio, eli skaalautuva urasuunnitelma. Alussa tietysti se oma panos omasta uusmyynnistä, oman työn kautta, omasta esittelytyöstä, niin se tulo on tietysti se ensimmäinen ja alussa suurin. Mutta ajan myötä, kun se organisaatio lähdetään kasvattamaan, niin asiakkaiden jatkotilauksista ja tiimin asiakkaista, tiimin työkautta alkaa olla se suurempi osa meidän tuloista. Miten tässä sitten lähdetään alkuun, miten tämä palkkiojärjestelmä toimii, niin pieni esimerkki siitä. Eli ensimmäinen steppi siinä vaiheessa, kun päättää, että okei, mä haluan lähteä tekemään lisäansioita, mä haluan lähteä tekemään uutta uraa, niin lähdetään mukaan, valitaan se oma paketti ja hankitaan 4 asiakastilausta. Tämä voi olla yksi henkilö, joka tilaa sinulta 4 tuotetta. Tämä voi olla sinulle oman perheeseen tilatut tuotteet asiakkaana, tai tässä voi olla 4 eri henkilöä, jotka tilaa yhden tuotteen. Niin silloin ollaan tiedetty tuo ensimmäinen 100 euroa tehty smart bronze. Sen lisäksi me voidaan suosittaa tätä liiketoimintaa. Eli kun me Antti lähtee tässä tapauksessa mukaan, niin liiketoimintaan ja tehdään hänen kanssaan sitten tuo 4 asiakasta, eli hän lähtenyt Ultimate Partner-kitillä mukaan, niin siinä vaiheessa tulee 200 euroa tämmöistä bonusta
kun tämä tehdään tässä ensimmäisen 30 päivän aikaa. Sitten tehdään, otetaan tänne B-henkilö mukaan myös, ja sama homma opetetaan häntä tekemään tuo 4 asiakaspistettä, niin sieltä tulee seuraavan kerran 200, eli ollaan siellä tiedetty noista 400, ja Fast Silver-bonus tulee tässä vaiheessa myös, eli ekstra 150 euroa. Sitten seuraava steppi meillä on se, että me nostetaan oma asiakastilausmäärä 10. Tämä tehdään monesti siinä ekojen päivien, ekan kuukauden aikana, mutta tässä on tuo 60 päivän mahdollisuus tehdä, niin siinä vaiheessa tulee 150 euroa ekstra. Eli yhteensä 1100 euroa tienattu ensimmäisen 30, maksimi 60 päivän aikana, kun me tehdään nämä ekat stepit, ja sen jälkeen me lähdetään auttaa muita tekemään näitä samoja steppejä. Eli siitä oikeastaan kysymys. Silver-tason partneri on hyvin tärkeä osa tässä tiimin rakentamisessa, eli Silveri on se, mitä tuossa äsken oikeastaan näytin, eli se on 750 kreditin liikevaihto, ja tienaa noin 200 euroa kuukaudessa. Ja toki tiimi tekee sitä, mitä me kaikki partnerit, eli hankkii uusia partnereita, niin joka ikisestä rekisteröidystä bronze-partnerista saat 50 000 euroa asti, ja sieltä tulee aina noita testejä, mitä pystytään käyttämään myös liiketoiminnassa eteenpäin. Executive-taso on hyvin mielenkiintoinen, tällainen erittäin mukava lisäansiotaso. Siellä on organisaatiossa esimerkiksi 4 Silver-tason partneria mukana, ja siellä on siinä vaiheessa 800 euron lisäansiot mukana. Tämä on business, mitä kopioidaan ihan samalla lailla eteenpäin, eli millä sitten timanttitasolle, mikä on tämmöinen hyvin haluttu taso, missä tuommoinen musta auto tulee myös mukaan, niin siellä on organisaatiossa 4 semmoista executive-tason kaveria, niin silloin siellä on 12 000 pisteen liikevaihto, niin noin 4000 euroa kuukaudessa on tässä vaiheessa sitten ansiot tai lisäansiot. Ja 4 kertotaululla päästään edelleen eteenpäin, niin siellä kun 4 timanttia on organisaatiossa, niin silloin ollaan noin 12 000 euron kuukausiansioissa. Ja tämä on monelle sellainen kohta, missä pystyy sitten tekemään varmasti viimeistään tässä kohdassa ratkaisua, että tekeekö pelkästään, jättääkö sen työn, jos ei siitä hirveästi rakasta, missä aikaisemmin on ollut. Mulla oli itsellä se tilanne, että mä olin nähnyt rakennusalaa tarpeeksi, niin halusin sieltä pois, niin tämä oli mulle yksi sellainen hyvä vaihtoehto, että pystyn sitten rakennushommat lopettamaan tuossa kohtaa. Ja minulla meni itsellä siihen suurin piirtein, kun olin tässä kohdassa. Ja se toki on aika alkuvaiheessa tässä meidän palkitsemisjärjestelmässä. Tässä on esimerkkejä kuukausiansioista näillä tietyillä tasoilla. Ja niin kuin huomataan, niin siellä on hyvinkin suuria, mutta kaikki lähdetään tuolta. Ei ole silvereitä alussa, kun lähdetään mukavamman partnereita, lähdetään yhdessä tekemään kohti sitä omaa ensimmäistä tavoitetta. Itse se ensimmäinen tavoite oli varmaan se, että no ainakin mä haluan sen rahan, mitä mä sijoitin, takaisin mahdollisimman nopeasti, ja sitten tietysti joka euro sen jälkeen on plussaa, ja hyvin nopeasti tietysti pääsin itse siihen tilanteeseen myös, että pystyy tekemään päätyön asioista ja sitä kautta saamaan sen oman vapauden. Mutta ajatus on kaikki kaikessa. Mä lähdin 2011 vuonna mukaan, oli reilu 10 000 asiakasta. Nyt ollaan siinä tilanteessa, että vuoteen 2025 mennessä tavoite on toi 1 000 000 asiakasta. Ollaan hyvää vauhtia sinne menossa. 41 virallista markkina-aluetta, niin kuin Petri mainitsi, niin yli 100 toimitetaan tuotteita, että pystytään tekemään asiakkaita ja partnereita useampikin maahan. Ja vuoteen 2025 mennessä on tarkoitus, että on 60 virallista markkina-aluetta. Ja tuolla 33% vuotuisella kasvulla päästään 20 miljoonaa asiakkaaseen vuonna 2035 mennessä, siitä vaan 2050 mennessä niin 100 miljoonan asiakkaan pyykki. Täydellinen ajatus on tällainen, missä selkeästi ollaan kovassa kasvussa. Firma on kasvanut perustamisesta 2005 vuodesta asti joka vuosi. Ja se on aika huima, tämmöiset niin kuin kaiken kaikkiaan mille tahansa yritykselle, niin on upea yritys senkin suhteen. Ja kannattaa tehdä niistä olemista unelmista totta, ja ryhtymällä partneriksi, niin tässä on mahdollisuus ansaita lisätuloa pitkäkestoisesti, ansaita palkkiota, palkintomatkoja, huippumatkoja ympäri maailmaa, ja saa työskennellä tosissaan missä haluaa, ei ole sidottu mihinkään paikkaa, vaan pystyy
ympäri maailmaa tekemään liiketoimintaa, oli se sitten omalta mökiltä tai kotoa tai se sattuu sellaisen avattaa kääntää lehden auki, niin huomataan, että hinnat nousee ja palkat nousee samassa suhteessa, niin monella on tänä päivänä tarve siihen, että pystyisi tekemään vaikka muutaman 100 € tai 1 000 € kuukaudessa, niin pystyisi silti säilyttämään sen oman elintasonsa. Tai sitten lähtemällä asiakkaaksi, pystyy säästämään kuukausitilauksissa, kun tekee jatkotilaukset, saa tuotteet edullisemmin. Eli merkittävä valmennus kaikista siinä sanottuja takaisintakuu ja tosissaan mahdollisuus pätevöityä Jinsin on for freein, eli saada ne ilmaiset tuotteet itselle, vaikka kaikki tuotteet, mitä käyttää. Eli nyt onkin aika lähteä muokkaamaan sitä ravitsemuksen tulevaisuutta yhdessä. Eli kannattaa ottaa yhteyttä siihen kaveriin, joka kutsuu tai pyysi sinua katsomaan tämän esityksen ja käydä sitten tarkemmin läpi, että mitähän kaikkea tämä voi oikeasti tarjota. Itselle se on tarjonnut tosissaan sen vapauden ja pystynyt sitä kautta antamaan mahdollisuuksia myös tosi useille ihmisille ympäri maailmaa. Eli kannattaa lähteä muuttaa omaa ja muiden elämää Jinsinon avulla. Onko Petrillä vielä tähän jotain lisättävää? Ei oikeastaan. Aika tyhjentävä. Tietenkin tänä päivänä oikeasti yhdellä sun toisella on joku side hustle, eli sen oman duuninsa ohessa jotain ekstraa, kun on huomattu, että ei niitä ikuisia työpaikkoja enää ole olemassa. Ennen niitä oli, mihin mentiin töihin johonkin ja sitten oltiin siellä eläkeikään asti, mutta sellaista ei nykyään enää ole. Eli kannattaa seistä mieluummin kahdella jalalla kuin yhdellä jalalla, ettei tule niitä mitään ikäviä tapahtumia sitten jossain tulevaisuudessa. Tätä on helppo rakentaa sen oman työn ohessa. Kyllä. Mutta ei muuta. Kiitoksia munkin puolesta ja kiva kun pääsit seuraamaan ja toivottavasti teet mahdollisimman hyviä ratkaisuja oman tulevaisuuden ja läheisten tulevaisuuden eteen. Kiitoksia. Ja, kiitoksia kaikille. Ja ei, yksi asia vielä. Ensi viikolla hommat jatkuu tietysti, eli ensi tiistaina kello 18, niin aivan esittelijät paikalle, eli Katri Kääri ja aivan mieletön, upea, energinen, energiapakkaus, ekonomi ja yrittäjä kertoo tuotteista ja Toni Saalami, joka on tämän alan oikeasti huippuammattilainen, osaa rautalangasta vääntää, miten tämä bisnes oikeasti kannattaa tehdä, myös kirjailija, niin ensi viikolla paikalla. Eli kannattaa olla ensi viikollakin paikalla, sama aika, sama paikka. Eli nähdään linjoille ensi viikolla tiistaina kello 18. Kyllä. Kiitoksia. Yes.